Pistetään taas buffia vähän uusiksi. Pannaan tuo Iron Circlekin vaan sinne huutamaan. Tää käyttää vielä tuo tosta ja tuo. No joo, valmis. Oho, jos nyt ottais kuitenkin Lordiin tuon targetin. Heti ensimmäisenä luki, että Noax. Voi olla, että sä et niinkään paljon tarvitse. Vaikka sitä tiedä. No. Äänitä. Ai, ota siis sillä Pandikamilla vai mikä se on? En ymmärtänyt, mutta eihän mun kaikkea tarvitse ymmärtää muutenkaan. Se onkin hyvä, koska sitten kuuluu täältä nää meidän äänet. Ei varmaan monikaan halua sitä kuunnella. Kyllä mä luutsen sinne. Olisin muuten laittanut sen yhden videon YouTubeen, mutta se pitäisi ottaa ne äänet pois, kun ei vittu kaikki ei oo rimaa laittaa sinne kuitenkaan. No niin. Voi vittu. Jääks mulla nyt sitten... No hyvä. Itse asiassa sä et mennyt sinne. Tai siis niinku, sä et näköjään skipannut sitä. No minä skippaan. Juu. Päästä vessaikkuna kiinni. Saatana kun tuulo on, niin tulo läpiveto, niin räjähtää. Pitäis melkein riittää noin debuffit, kun mä heitin debuffit ennen kuin kipastin nanot nolliin. Oi, jos on mitään. Ei välttämättä. On se. Pakko. On. Tai sitten jäädään taas multa. Vihriasta tullut, kunhan siihen vaan mennään. Mulla ei oo ainakaan väliä. Eli tämänkö sitä pystyy kattoo myöhemmin jostain vai? Okei. Okay. Sitten paat sinne isot donatet päälle. Keep it please. Jaa. Et anna rahaa. No. 50 miljoonaa tilanteessa. Aha, naaksat ja akrot. Näköjään. Ei vittu, jankevät taas on sellaisia. Juu. Ei ku arpoo taas. Koittaa ne vittu päättää kumpi se on. Saatana kun jäi nutaa. Joo. Sulla pysyy melkein HP koko ajan täysillä, kun mä käytän vaan ton hiilisysteemin, ton Team Essence Deflect Plusin. Tai toi mikä vittu onkaan. Tuli kaikki kyllä taas niin. Kestää justiin sama vittu. No niin, hyvä.
Wow. No näköjään. Reflektio ainakin ensimmäisenä toivellistalla sitten. Keltainen. Sisään tulo sininen. Kylläpäs rupes multakin nanoa lähtemään, kun saatais paiskea hiiliala onnessa. Kaitan punaisen kuitenkin ensin tosta. Mitäs ostaa parempia Steamia? Täällä on ihan vitusti first idea, mutta... Nyt se on sinne tai vihin. Mä näyttäisin, että siinä... En tiedä. Juu. Keltainen. Keltainen. Juu. Punainen. Jeps. Ei oo ruskea kuin punainen. Ei se lähtenyt terästä, no miten se sanotaan? Vähän teräksistä housuus. On vittu kaikki. Antaa mennä vihiriä vaan läpi, niin ei oo enää väliä, kun se kuoloo. No joo! Ei jumala. Hevosen kokoinen mitar taas. Mulla on näistä vaan hevosen, ettei nakasu. Kohta meillä on saatana kuin mammutti täällä. Nyt saa pistää myyntiin, tuolla on Nanode Activation Device tai se. Saatte jakaa keskenään ne rahat, kun mä nyt oon saanut tuossa noin. Lordi pistää vaikka myyntiin. No, noaksi sitten.